Vantaalainen SB Home Oy on erikoistunut kotien remontoimiseen. Meiltä saat kaikki kodin ratkaisut toiveidesi ja mittojesi mukaan. Asiakastyytyväisyys on kaiken toimintamme lähtökohta. Asennuspalvelun avulla voimme tarjota koko kodin sisustuksen avaimet käteen periaatteella. Tarjoamme laadukkaita kokonaisuuksia kilpailukykyiseen hintaan. Teemme sen, mitä on sovittu, ja pysymme aikataulussa. Erittelemme tarjouksemme selkeästi, jolloin pystyt seuraamaan, mitä työvaiheita milloinkin tehdään ja mitä materiaaleja ja tuotteita käytämme. Yhteistyökumppaneidemme avulla kaikenlaiset vaativatkin sähkö- ja LVI-alan työt onnistuvat varmasti. Tarvittaessa saat koko kodista 3D-suunnitelman. Kun haluat kohteen, jossa remontti on sijoitus, kannattaa luottaa ammattitaitoon ja kokemukseen. Ajattelemme kokonaisvaltaisesti ja teemme saunasta mitoilla pohjakuvan, josta näet millainen kokonaisuus olisi. Kuituvalot ja kiuas toimitetaan toiveidesi mukaan. Suosittelemamme Sauna Vision tuotteet on kehitetty 15 vuoden aikana kestämään suomalaista saunomista. Remonttiasioissa ota yhteyttä SB Home rakennuspalveluun. Teemme arviokäynnin ilman veloitusta.